Ciao meikäläiset ja tervetuloa osa 8 mun Survival-sarjasta. Ja mä ajattelin, että me voitais nyt aloittaa sillä, että me heitetään kaikki nää dirtit tonne meidän paikkaamme. Nimeltä kauneus ja että nämä on kaikkea muutakin ja vastaavaa. Mutta siis, hei, tää voisi olla hyvä idea. Mutta siis aloitetaan sille, että me mietitään, minne on tähän portti. Sehän sattuu olemaan tässä. Mä oon paras paikka tähän portti. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten mietin, että kun mä heitän tästä tähän, tän tulee vesivirta. Ja sitten se tulee tänne asti. Ehkä nämä on vähän liian pieniä plänttejä. Ehkä mä vedän sen vähän pidemmälle vielä. Anteeksi. Ihmiset. Mä olisin voinut ottaa lapion tähänkin hommaan. Mutta arvatkaa mitä. Ei oo. Mutta aivan oikeas. Jos vesivirta tulee tähän. Näin niin kuin näin nätisti. Laitetaan se siihen nyt jo valmiiksi. Joo, tää tulee olla tällaista säätämistä koko video ajan. Mutta toivottavasti kuitenkin tykkäätte, koska niinku mä oon nyt huomannut. Okei, nyt on pakko kertoa yksi. Mä oon huomannut vasta, että mun eka video survivalista on eilen tullut YouTubeen. Tän niinku mulle. Eli lauantaina. Joten joo. Ei ole mitään hajoa, miten tää sarja otetaan kunnolla vastaan. Mutta se ensimmäisen videosupportti oli ihan jees kuitenkin. Koska 16 likee, mut kuitenkin alle 100 näyttökertaa. Et mä en tiedä, minne mun näyttökertoja tilaajat koko ajan lähtee. Mut en voi asialle oikeastaan yhtään mitään. Joten keskitytään nyt olennaiseen. Joo. Miksi näin vaan? Voi jumala! Herran jumala, se oli helppoa. Sitten jos me tähän toinen tollanen. Mut siihen ei tarvitse vettä. Joo, niin mutta tässä oli. 1, 2, itse asiassa 1, 2, 3, 4. Ja kulmapala. Eli 1, 2, 3, 4. 6. Ja kulmapala olisiko ollut näin. Ja jatketaan. Okei, jatketaan vaan tänne suuntaan. Otetaan tosta vettä ja se tasoittaa. Laitetaan sitä. Otetaan tosta vettä ja se tasoittuu, otetaan tosta vettä ja se tasoittuu, otetaan tosta vettä. Arvatko mitä? Se tasoittuu. Olipa se hauska juttu. Oho, ehkä ei noin. Joo, näköjään. Toimii ja sit 1, 2, 3, 4 blokkia. Eli 1, 2, 3, 4 blokkia ja... Mä lasken nyt jotenkin epäsymmetrisesti. Koska niinku 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kai mä oon sit, että tähän pitäisi tulla niinku. Eiku. Tähän pitäisi tulla portti, eli tässä on yksi liikaa. Eli se alkaa jo tolleen. Ja sitten täytetään sekin. Joo, tää näyttää jopa. Jäävästi liian symmetriseltä mulle. Me voitais käydä nukkumassa tässä välissä ja miettiä sitten aamun koitteessa, että mitä me säädetään ja katsotaas kelloa, se on ton verran, ei mitään jo paljon. Tai kauan me aloitettiin, kauan aikaa sitten me aloitettiin ja tälleen, mutta kello on about 9 aamulla nytten. Mä aloitin jossain 8:30 aikaa kuvaamaan yhteensä, että
aika lailla jotain 20 minuuttia näistä videoista tulee. Siinä viime videon, kun se bugasi silleen tyhmästi, että sit mä olin sillä, ei mä käy, tää video korruptoituu. Se vaan katkas sen kahteen osaan se video, josta mä oon hyvin tyytyväinen, kiitos Frapsi. Mutta tarvitaan siemeniä. Tarvittaisi niitä oikeastaan aika paljon ja mulle ei näytä olevan niitä yhtään. Mitä? Eiks mulla oikeasti ole siemeniä? The fuck? No ehkä me tehdään aitoista mieluummin. Ehkä niitä. Tähän on mulla lasi kädessä. Ehkä nää 30 riittää. Jatketaan matkaa. 20 dirttiä kädessä. Ehkä. Okei, 26. Kyllä tää riittää. Toivottavasti. Joo, näytti riittävän hyvin. Mä harkitsin, että mä voisin tän niinkun... rytmuunnelmat näis symmetrisesti. Mietin, että voisin itse asiassa jättää sen portin vaan tähän. Katkaistaan täältä vielä tää yksi reuna. Koska mietin, että me voitais tehdä semmonen kiva juke-juttu. Elikäs mietin, että me voitais tehdä semmonen pieni juttu, missä me voidaan kävellä. Mietin, että mikä on symmetrinen tässä tilanteessa. Elikkä symmetrinen kohta ei todellakaan ole tässä. Vaan siis tässä. Tän tilalla. Tähänkö meni? Tähän. Tähän semmonen kiva slab-juttu tähän, mitä pitkin voidaan kävellä, eli tässä on vettä. Laitetaan tän päälle slabi. Toimikohan se veden logiikat silleen? Ei toi jos slabi. Slabia vittu nähnykkä. Laitetaan tänne keskelle crafting table. Ja craftataan siinä slabeja. Nice. Elikkäs jatketaan. Kyllä se vesi meidän kuitenkin on siellä, niin eiköhän se pitäisi toimia. Voi kakka. Tuota takaisin vesi. Hyvä. No mikä vittu sinä olet? Mene sinä mursu vittu siitä. Hirveä ilkeä. Ripvauhti mursuunnelmat. No ei vaiska. Mut joo. Mä oon saatu aika vähän näissä videoissa nyt aikaa, mut kyllä tää farmi kuitenkin on jotain, että joo. Ja sitten ruvetaan hoettelemaan tätä. 34 kappaletta, eli 8, 12, 16, mikä sen jälkeen tulee 24. Meillä oli 34 siemeniä. Niin me saatiin weed groweri. XD. We're growing some weed here. Noni, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja siitä jatketaan. Silloin hyvä mennä. Eiköhän me näillä pärjätä nyt ihan hetkisen ja sitten tässä videossa mä ajattelin, että me voitaisiin myös jatkaa mun kattoo hetken aikaa. Niin kauan kuin nää riittää, meillä on näköjään kuolia loppumassa. Että joo. Katsotaan paljon näistä tulee. Kyllähän näistä jonkun verran. Aika nyt se vähän kusimut. Joo, ei siitä riitä.
millään, joten joo, mä tulin about stackia neljä näitä, tarkkaan ottaen. Eli ei mitään about. Voi vittu. Nyt on kuule kusisukas. Meillä ei ole näköjään pikkiä. Ai niin joo, me mainattiin siihen asti kiveä, että pikki hajoaa. Me tarvitaan kiveä. Miksi mä en vaan pidä muutamaa kiveä? Ehkä sen takia, että mä tarviin sitä tossa. No. Miten? Mä tiedän, okay. Mut joo, jatketaan. Eli tää voisi olla hyvä ottaa tästä mukaan. Tai sit ei. Mä ajattelin, että mä voisin siirtää tätä. No, se on hyvä noin. Eiks tästä pääse mukaan? Ei kyllä. Eli jatketaan työskentelyä. Eikä se ole helpompaa olla täällä halvaa. Mä haluan sen stoneen. Mä oon tosi hyvä tässä. Tosi hyvä. Ehkä mä otetaan toi tohon. Ja sitten näin. Okei, okay, jatketaan. Really? Tässä meni ihan pirun monta väärinpäin. Huoh. Jatketaan. Me tarvitaan lihaa. Siellä oli lihaa. Jahas. Tota noin. Sitten meillä tulee 48 näitä portaita. Voidaan jatkaa tästä. Tätä pitkin. Mä en ymmärrä tuota logiikkaa, miten toi porras voi vaan kääntys lyhyen. Ei kiinnosta olla elämässä. Joten joo, jatkan. Tää tulee mennä sille jännästä katto, mutta... Sitten tulee semmonen kiva juttu tänne päähän. Ja sitten tonne toiseen päähän. Joten älkää tuomitko minua siitä, että olen tehnyt kolme jotain väärin. Mutta joo, mennään tästä tänne. Käyttää nää 18 porrasta, mitä meillä on. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo, ehkä me voidaan vaan katsoa tosta, eikä tarvitse laskea enää. Koska en osaa laskea 10. Edes. Noniin, meillä loppuu portaat ja meillä loppuu myös aika. Eli kiitos kun katsoitte tämänkin videon. Muistakaa, että tykkäsit, jos tykkäsit. Mulla ei oikeastaan ollut muuta. Eli seuraava videosta, kuitenkin, ciao!